on kaikki. Mulla on tässä tämmönen MSin GeForce 7, GeForce GTX 780. Ja se ei toimi, koska tuo konkka on mennyt paskaksi. Ja se on erittäin pieni pintaliitoskonkka. Tuossa mun peukalon pääni. Näette kuinka pirun pieni se on. Ja tää pitäisi nyt vaihtaa, jotta saadaan toi takas elävien kirjoihin. Mulla on tässä tämmönen muistikampa. Tää on vanha PC-164 meganen. Näillä ei oikeastaan mitään tee. Mä en edes tiedä, toimiko tää. Sen näköinen. Piti vähän näyttää juottimen kärkeä sille vielä. Varmistelin vielä, että se varmasti on siinä kunnolla kiinni. En tosiaan sitten tiedä, että toimiiko se, koska mulla ei ole tarpeeksi isoa poveria. Ja mun poverissa on näitä tarvittavia liittimiä tälle kortille. Eikä varmaan muutenkaan riitä tehoa. Eikä mä en tätä valitettavasti nyt sitten kokeilemaan pääse. Mutta annetaan kaverille ja annetaan sen sitten kokeilla. Tämmöstä tänään. Morjen!